Ai, kato, terve! Tänään on lauantai taas ja ilta, kello on 7 ja mulla ei mitään muuta parempaa tekemistä ole, niin tuli talliin ja ajattelin alkaa vaihtaa tuohon autoon nuo navat nytteen. Täältä sinne ABS siihen sitten toimimaan kunnolla. Tosiaan mulla on tullut yksi paketti. Katsotaan mitä siinä on sisällä. Näyttää tuolta. Tämä näin haukastaa. Ja tässä muuta. No oikeastaan muuta mulla ei olekaan nyt suunnitelmissa, että katsotaan nyt mitä tämä ilta tuo tullessaan tässä. Laitanpa aukaisemaan tuo paketti, mitä siinä on. Mitä siinä on? Lähme saada se auki. Tuossa on ainakin tommonen noin. On parempi, kun laittaa kameran oikean kättä. Täällä on tämmösiä kolme kappaletta. Siinä on yksi. Siinä on toinen. Siinä on kolmas. Täällä on tämmönen työkalu, millä laitetaan päät noihin johtoihin sitten. Ja siellä on uudet johon päät, jotka pitäisi sopia noihin sitten. Tässä muuta täällä on. Johtoja, mitkä pitää laittaa. Sitten on teline. Alumiiniahan se näyttäisi olevan vissiin. Ainakin painon puolesta. Ja sitten on vähän johtoja. Ei johtoja, mutta tuota noita ruuveja. Ohjeet. Miten tämä laitetaan. Vaan ihmettelen, että miten tämä... Millä tämä on tarkoitus laittaa nyt kiinni sitten tuohon autoon? Ja mä ymmärrän sen, että tämä tulee tähän telineeseen, mutta millä mä saan tämän telineen tuohon autoon sitten kiinni? Muistahan se pitäisi laittaa tuonne kiinni, että tuota... En tiedä sitten. Mutta joo, eipä siinä. Meillä on varmaan seuraavaksi nyt laittaa tuota... Tai nostaa tuon pukkien päälle tuon auton, tuon keulan kuitenkin ja... Niin ja sitten, minkä mä huomasin tuossa, kun oli... Mä laskin tätä autoa nyt. Mä putosin aika paljon siitä, mitä se on ollut. Kuten näkyy, se on aika lailla kohtuu semmoisessa korkeudessa, mihin me varmaan sen ehkä jätäänkin. Tuskin mistä enää tuosta hirveästi laske, mutta tuota... En tiedä, näkyykö täällä... Näkyykö tästä mitään? Elikkä tuo... Tuossa... Siis ongelma tässä on se, että tämä on niin matalalla nyt tämä... Tuo, niin tuo osuu maahan aina silloin tällöin tietyssä kulmassa, kun tällä autolla ajaa. Mutta tai tuommoisia no, hiastetöyssyjä esimerkiksi, kun ajaa, niin tuo saattaa raapata siihen hiastetöyssyyn. Sitten ottaa tässä talliinkin, kun ajaa, niin se nappaa kiinni tuohon tallin oven kulmaan tai tuo, mikä tuo nyt on. Mä täytyy nyt tuo putki tuosta, tämä väliputki, eli ottaa tuo pois ja heittää siihen normaali tuommoinen väliputki vaan väliin. Mutta joo, me palaan laittaa nuo... Ottaa nuo kuitenkin nuo, mitkä nuo nyt on, missä ne navat on kiinni, niin ne pois ja varmaan nekin tota, puhista ja maalaan mustalla. Käteväkö tuon tunkkaan, niin se nousee tuosta etukulmasta kokonaan ilman tämä auto, niin sai sen tuonne tuon peräänkin menemään noiden pukkien päälle, niin meillä on koko auto suht koht hyvin ilmassa, mutta minä en jotenkin, no kai se siinä pyssyy, mutta siellä on pukit nyt alla, että toivottavasti se nyt siinä pyssyy. Ai niin, saa nähdä kuinka kauan aikaa tämä kestää, kipineitä vaan lentelee, en tiedä, se uututtaa vai mikä se on, mutta onneksi siinä on 3 vuoden takku. So sure of our love. I never thought of it. Joo, tosiaan me luulin, että tässä olisi ollut 30, siksi me kävin ostaa 30 hisku tuota hylsänkin, mutta tuota, eihän se ollut 30, kun se on tuommoinen, mikähän tuo nyt olisi, joku tähtikuvioinen systeemi. No,
onneksi mulla oli näitä multisoketteja. Vissi, onko tämä nyt multisoketti vai miksikä tätä nyt sanotaan, missä on pyöreät nuo kulmat. Ja tämä oli 3/2, niin tämä meni justiinsa tuohon, eli sillä sai auki sen. Että ei tarvittanut nyt lähteä hakkeen, tai nyt, mistä nyt enää saa mitään tälle päivälle, mutta tuota, sai kuitenkin tuon auki. Tai ottaa tuon jarru kilven irti ja käyttää sen tuossa sitruunahapossa ja tuota, maalata senkin nyt sitten. Tämä nyt varmaan montaa euroa maksaa tämä kilpi, mutta niin tosiaan tämän minä ajattelin, että kun minä tämän puran pois tästä, tämä, mikä tämä nyt on, olkanivel, niin tuon puran pois, niin tämän maalaan kanssa sitten mustaksi samalla. Jep, mutta ei siinä, aletaan ottaa tuo pois. Täältä pitää ottaa tuo palloniveli, tuo pois. Sitten täällä on, tuolla on yksi pultti tuolla, toinen, mikä pitää tuota alaossaa kiinni. Se pitää ottaa kokonaan pois, että se tipahtaa tuo, tämä, mikä tuo nyt on, tukivarsi tuolta alas ja sitten nuo, nuo pultit vielä pois, niin sitten se pitäisi lähteä sitä nätisti pois. Sitten pitää olla varovainen, että tuo vetoniveli ei tule tuolta vaihelaatikon päästä pois. Siellä on jotakin puorituksia, systeemeitä, en tiedä. Älkää kysykö multa, mutta näin mulle on legenda kertonut, että ei kannata päästä tuota vetoakselin tuota puolta pois putoamaan tuolta. Saanko me vaan nuo pallonivelet pois, kun mulla ei ole sitä lyöntirautaa, ei ole. Mulla on vaan semmonen työkalu. No miepä näytän sen minkälaista. Tämmönen työkalu mulla vaan on tuohon. Että se on se rauta, se iskurauta olisi helpompi, sillä saisi ehkä helpommin pois tuon. Jes, otanpa tämä nyt pois. Otanpa sitten taas. Noniin, se olisi nyt irti tämä systeemi ja tota, laakeri pitäisi saada pois, mutta mulla ei ole prässiä. Naapurilla on prässi tuossa, niin käydään naapurissa sitten, jos naapuri on huomenna kotona, niin painaa tämä pois tämä systeemi tuolta. Noniin, otin tuon toisenkin puolen systeemin pois ja tässä oli laakerikin oli vähän huonona, että ihan hyvä ottaa jotain vaihtaakin on tuo laakeri nyt. Pikkusen on semmonen, ei tämä nyt välejä ole, mutta ääntä sieltä kuuluu. Jossain vaiheessa se olisi mennyt paskaksi ja sitten se olisi pitänyt kuitenkin vaihtaa. Nyt mä alan putsaamaan nämä olemmat ja nuo jarrukilvet vähän käyn tuolla teräsharjalla läpi. Ja niin, se olisi sunnuntai aamu. Katsotaanpa mitä nämä sanoo täällä. Varmaan käydä vähän pesäasemassa noita, niin saapii tuo ruosteen pois tuosta. No niin, nyt on pesty, niin näyttää tältä nyt pesun jälkeen tämä. Tämä kerkesi tuossa vähän ottaa ruostetta itteensä, mutta se on tosiaan tuo happo, niin se tekee sillä, että se jos on vähänkin aikaa, että siihen jää pistä happoa, niin se heti ruostuttaa se. Tulee tuollainen niin kuparipinta tuo. Ja pidän vielä nämä tuolla rälläkäihin tuota laikalla ja saadaan nuo lopuukin tuota, ruosteet nyt pois sieltä sitten vielä. Tämmönen oli tuolla putken yhdistysputkena tuolla, tai putkien pakoputkien yhdistysputkena tuolla alla. Täällä on tämä, mietin, että ei tässä kyllä mitään jälkiä näy missään, että tämä olisi raahannut mihinkään. Mutta
Kyllä se minun mielestä tämä oli, joka otti kiinni aina sitten välillä. Tietenkin tuossa ehkä se on juuri sen verran aina ottanut kiinni, että se... En tiedä. Pitää lähteä käymään hakemaan putkea pätkä. Jos tuossa katsoit, että minun pitää ostaa 2 metriä putkea tämän 25 sentin takia, mutta se pitää sitten ostaa. No niin, pakoputki on nyt hommattu ja se oli vähän pitempi operaatio. Nyt on jo ilta. Joten minä en ala sitä nyt ainakaan enää tässä laittaa. Me nyt yritän saada nuo olka-akselit. Tai tuon navan tuosta olka-akselista pois kuitenkin. Nyt katsotaanpa, mitä tuleeko. Saadaanko me se jotenkin tuosta pois? Ihan tuota vähän noita... Pannaan se johonkin tuohon. Tuohon johonkin. Mitenköhän me saada se siihen, että niin luotettavasti menemään. Katsotaanpa, he onko meillä hylsä vai? Joo, onko tämä polta vai? Lähteekö ne ilmi? Nyt lähti ainakin. Napaa irti. Hajosi tämällä tuo laakerikin, mutta niin se pitää myös sinänsä tehdäkin, ettei se hajoaa tuo laakeri, kun sen ottaa pois tuon navan tuosta. Eipä siinä. Tää nyt alkaa tuota, me saa nyt hiottua nämä tästä vielä, nämä näin ja maalattua nyt ne, niin koetaan nyt, jos saatais maalattua nämä hommat, niin eli mun täytyy vielä, tai nyt varsinkin siivota nuo johtohommat tuosta pois, ensin kalta pois. Sitten tuota, sitten vähän vetää sitä tulla rälläkällä vielä noita. Ja sen jälkeen aletaan maalaamaan. Nyt olisi nämä hiottu ja puhistettu ja tehty niille. Minä käyn vielä ne tuossa vielä pesemässä ja pikkasen sitten tulla rasvan pois tuollainen. Ja minä laitoin tuonne tosiaan tuonne niitä vaseliinia suojaksi silloin, kun minä laitoin ne tuonne kylpyyn, niin tuonne vaseliinit on täällä pitkin poikin. Ja noistakin varmaan tulee vaseliinia noista laakereistakin tänne, niin tuota, tekevän nyt vähän koittaa saada ne mahdollisimman rasvattomiksi nyt. Ja sitten minä varmaan teippailen ja laitan pultit noihin reikiin, mihinkä ei saa maalia mennä. Ja sitten aletaan maalailemaan. No niin, nyt on teipattu nuo, suojattu kaikki reijät ja systeemit. Nyt aletaan maalaamaan. Nämä pitää vielä pyyhkäistä rasvanpoistolla ja varmaan nyt pyyhkäisen noitakin vielä vähän rasvanpoistolla, mutta nyt aletaan maalaamaan sitten. Yritin tuossa alkaa maalaamaan tuolla ruiskulla, mutta ei sitä tule mitään. Nuo ei pysy yhtään paikallaan tuo ja mennään sitten tällä perinteisellä pensselihommalla. Eikä se tule uloskaan tämän maalikosta ruiskusta kunnolla. Sitten alkaa vaihtaa päät ja muut. Suuttimet, mikä se nyt on se pää tuolla, mutta olkoot nyt, maalataan sitten käsiin. Kyllä se tälläkin menee ihan netisti. No niin, eihän se onnistu tuokaan tuo pensselillä maalaus, kun mä oon ohentanut tuon maalion niin helvetin ohueksi, niin kokeillaanpa sitten tuommoista halapisruiskua. Tämä on joku Einhelli tipadaapa ruisku, niin kokeillaanpa tällä, jos tällä tulisi ulos tuosta tavara tuosta paremmin sitten. Sen näköiset niin se tuli ja nämä joutuu varmaan vielä uudestaan vähän ainakin paikkomaan. Niistä nyt tuli semmoset, katsotaan sitten aamulla tai huomenna, katsotaan mikä näköiset niistä oikeasti tuli. Mutta näyttää ihan, että siinä on kuitenkin tämä maalia sen verran, että se on tarpeeksi. Jatketaanpa huomenissa sitten. No niin, onnistuskohan nyt paremmin. Mulla ensiksi puuttu muistikortti kamerasta ja nyt sitten minä huomasin, että siinä oli linssi ottanut vähän itseensä maalia tuossa maalaussession aikana. Tosiaan nyt on mennyt pari päivää ja mulla on nuo olka-akselit on kuivannut nyt tuossa sen pari päivää
että tuo maali tulisi edes jonkun verran kestäväksi. Ja tuota, tosiaan eilen me kävin puristelemassa tuossa naapurissa nuo navat ja laakerit paikalleen tuohon noihin olka-akseleihin. Ja nyt olisi tarkoitus sitten alkaa laittaa ne takaisin tuonne autoon. Ja tosiaan me ostin, jouduin ostamaan erittäin laadukkaan momenttiavaimen ja sitten tuommoisen, tai me ostin tuommoisen aste tämmöisen systeemin kanssa ihan vaan sitä varten, että me varmaan tarvitsen niitä, tätä joskus muutenkin, tuo ei ollut kallis ja tuo nyt on semmoinen, että sitä pystyy ehkä käyttäänkin. No tästä momenttiavaimesta minä en tiedä, että tämä on tämmöinen mallia Motonet, erittäin halpa. Mutta luultavasti se nyt on kuitenkin tarkempi tuota, momentissa kuin tuota, meikäläisen käsi pelkästään. Niin. Mutta eipä siinä katsotaan paljon tapa laittelemaan näitä systeemeitä ja tuota paikalleen. Tosiaan minä tuossa vähän tarkistelin näitä, niin pitäisi nyt sitten samalla vaihtaa tuota, tuo alapallon nivel vaihtaa, tämä on aika löysän olone. Tänä voisi samaa nyt vaihtaa, vaikka tämä nyt ei vielä ole tässä niin hirveän löysä. Elikkä mä pitän alkaa vielä laittaa noita paikalleen sitten kuitenkaan. Ja tämä on tämä kallistuksen vakka ja tämä systeemi, niin tämäkin on ihan holo. Niin. Nekin pitää nyt sitten vaihtaa. Ne pitää nyt repiä nuo pois ja katsoa sitten vasta taas seuraa huomenna taas tätä systeemiä. Kohtuun rapsakassa kunnossa oli nämä kallistuksen vakka ja mitä nämä nyt on päät. Tämä toinen. Tämä on ihan paskana. Kolisee ja helisee. Ja tämä oli joku TRV:n valmistama systeemi, en tiedä. Minä en jotenkin luota näihin halapamerkkeihin. Mietit, onko tämä halapamerkki vai ei. Alapallonivelletkin. Nämä aivan niin kuin näissä näkyisi, että ne olis, no noin, 0815 lukkee siinä. Et tuota, en tiedä sitten, onko nämä laitettu silloin, mutta tämä on ihan ruosteessa. Ja ei tämä nyt, en minä usko, että nämä on näin löysiä olemassa niin kuin uutena. Ainakin tuntuu hullulta, että se olisi näin löysä. Uutenaakin tuo, että tuota, en tiedä. Tuo oli 0,85. Mikäs tässä on? Tämä on sama. Tässä on 12,13. Tosiaan tämä on kohtuu. No ei tämäkään enää ole. Tämä oli vähän tiukempi tämä, mikä tuo toinen on. Mutta tuota, vaihdetaanpa. Katsotaan, jos me saisi huomenna, vaikka saataisiin nuo. Jos ei saa huomenna, niin sitten tilataan ne. No niin, se olisi päivä uusi ja osia yritetty hommata. Kaikkia mie saanut kassaa. Elikkä kallistuksen vakkaajan tangon päät löytyi suoraan hyllystä, mutta alapallonivelet meni tillaukseen. Ja maahantojalla ei ollut kuin yksi varastossa, niin se toisen kappaleen tillaus on ilmeisesti pitempi operaatio, eli sen kanssa menee muutama päivä. Joten pannaan tämä episodi nyt pakettiin ja jatketaan sitten, kun ollaan saatu kaikki osat tuota keulaa varten, niin sen kanssa sitten seuraavan kerran. Mutta eipä siinä muuta kuin morjens!